Radiomedia on matkannut Joensuuhun ja vierailemme tänään pohjoiskarjalaisessa paikallisradion toimituksessa. Haastateltavana on toimitusjohtaja Liina Matveinen. Kerro Iskelmärexin toiminnasta ja yrityksestä. Iskelmärex on Oy Najaros AB:n omistama, yksityisessä omistuksessa oleva radiokanava. Ja itse asiassa tällä Najaros AB:lla on 2 toimilupaa. Toinen on Radio City Joensuu, aloitti vuodenvaihteessa, ja sitten tämä Iskelmärex, jolla on ollut rakkaalla lapsella monta nimeä vuosien saatossa. 88 vuonna alkoi paikallisradiotoiminta Pohjois-Karjalassa ja silloin nimellä Radio Jokinen. Ja siitä monien mutkien kautta kanavasta on tullut sitten tämä Iskelmärex. Ehkä se isoin muutos on ollut vuonna 1994, kun radioyhtiön osti silloiset työntekijät ja jatkoivat yksityisinä toimijoina. Ja näin on sitten myöskin meidän radioyhtiö saanut alkunsa. Ja tänä päivänä omistajia on 3 ja minä olen heistä sitten pääosakas. Paikallisia yksityisiä ihmisiä taustalla. Mitä Iskelmärex merkitsee alueelle? Meillä on todella pitkät perinteet. Me saadaan edelleen postia Radio Jokinen nimelle ja sellaisille ohjelmille, jotka on alkanut yli 20 vuotta sitten. Niillä on vakiokuuntelijat näillä ohjelmilla, joten meidän merkitys on varmaan suurempi kuin mitä ehkä itsekään tulee aina miellettyä. Paikallinen radio on juurtunut Pohjois-Karjalaan hyvin vahvasti. Kuuntelijamäärät on totta kai vaihdelleet, kanavia on tullut lisää, mutta tällä hetkellä kuuntelijamäärien ja minuuttien mukaan niin me ollaan kaupallisissa ykkönen. Et siellä pienenpientä kädenvääntöä käydään isompien ketjujen kanssa, mutta jo se, että paikallinen toimija on pelkästään vaikka 3 kärjessä, niin on mun mielestä jo huikea saavutus. Se kertoo siitä, että pelkästään valtakunnallinen sisältö ei ratkaise sitä kuuntelijan profiilin ja kuuntelijan kiinnostusta, vaan siellä paikallisella sisällöllä on merkitystä. Miten Rex linkittyy iskelmäketjuun? Mun tekisi aina mieli sanoa tähän, että ei yhtään mitenkään, mutta se voi olla vähän liioiteltua. Rex, radioyhtiömme ostaa Iskelmältä sisältöä omaan lähetykseen ja sen sisällön mukana tulee myöskin tämä nimi Iskelmä. Me saadaan käyttää valtakunnallisesti tunnettua brändiä. Se on siinä mielessä merkittävää näin yksityisen toimijan kannalta, että meidän on helpompi lähteä myymään mainontaa. Se on aivan niin kuin selvä ero ollut siitä lähtien, kun tähän yhteistyöhön on lähdetty. Paikallisille palveluntuottajille paikalliset kaupalliset radiokanavat voivat olla merkittäviä markkinointikanavia. Miten paikallisten kaupallisten radiokanavien toimintaympäristöä voitaisiin parhaiten parantaa? Yksi merkittävä, minkä itse koen helpotukseksi, on nimenomaan tällaisen sisällön tuotannollisen yhteistyön edes hyväksyminen myöskin kentällä. Ei ole varmaan viikko sitten, kun olen viimeksi vastannut kysymykseen, että mikäs paikallisradio te olette, että te olette osa ketjua. Ja se on mun mielestä kysymys, johon on helppo vastata, että se meidän paikallisuus tulee niistä sisällöistä ja tämä yhteistyö mahdollistaa laadukkaan sisällöntuotannon. Ja sitten tietenkin tällä hetkellä erityisesti tärkeää on se, että nämä mainosajan sääntely saataisiin hieman joustavammaksi. Eli meidän täytyy muistaa, että paikallisessa radiossa on sekä valtakunnallisia mainoksia että myöskin paikallisia mainoksia. Ja jos sekuntisäätely tai prosenttisäätely, niin kuin tällä hetkellä on kovin tiukka, niin kyllä se valitettavasti on niin, että sen paikallisen myyminen muuttuu sitten aina vaan hankalammaksi. Ne on ehkä ne tärkeimmät.